Moikka! Mä haluan rohkaista sua tämmöisellä Jumalan sanalla tänään ja se löytyy täältä Saarnaajan kirja 10 ja 10 ja tämän voisi otsikoida tämän puheen tällaisella otsikolla kun hyödyllinen kuntoonpano on viisautta. Tosissaan Raamattu sanoo siellä Saarnaajan kirja 10 ja 10 näin, että jos rauta on tylsynyt eikä terän suuta tahkota, täytyy ponnistaa voimia, mutta hyödyllinen kuntoonpano on viisautta. Ja Raamattu kansalle käännetään sen saman kohdan näin, että jos teräase on tylsynyt eikä terä tahkota, on ponnistettava voimia. Viisaudesta on hyötyä työn onnistumiseen. No jos terä on tylsä, niin tulee huonoa jälkeä. Ajatellaan vaikka kirvestä. Kirves ei halkaise halkoa kunnolla. Sahan terä ei tee hyvää jälkeä. Sirppi ei leikkaa niin kuin pitäisi. Puukko ei vuole kunnolla moottorisaha ei sahaa tehokkaasti. Täytyy ponnistaa voimia, jos terä on tylsä. No kun olimme lähetystyössä Japanissa, olimme käymässä Suomessa, niin sitten tein siinä vähän puun sahaushommia yhdessä firmassa. Ja, ja, niissä puissa oli monesti kaikenlaisia roskia ja hiekkaa ja terä tylsyi työtä tehdessä. Ja aika ajoin piti sitten istua alas ja teroittaa terä lisätä teräketjuöljyä ja pensaa, että työ pystyi jatkumaan tehokkaasti ja hyvin. Kun terä tylsyi, niin työ hidastui ja täytyi ponnistella. Alkoi savu nousemaan puusta, koneesta ja sitten lopuksi miehestä. Ennen uskoon tuloa tein kirvesmiehen töitä ja kun tein esimerkiksi listoitustöitä ja terä oli tylsä, niin terä repi listan ja siitä ei tullut hyvää jälkeä. Mutta sitten kun mä vaihdoin sahan uuden terän tai teroitutin terän, niin jälki oli taas hyvä. No, onko sun hengellinen teräsi ruostunut ja tylsynyt? Oletko sä menettänyt mielenkiinnon sanan lukemiseen, rukoilemiseen, todistamiseen? Onko armolahjojen toiminta heikentynyt ja hiipunut? Jos niin on, niin nyt on hyvä ja oikea hetki teroittaa terät kuntoon, sillä se on viisautta. No, miten voi teroittaa ja laittaa hengellisen terän kuntoon elämässäni? Ensimmäinen asia on se, että meidän tulisi laittaa synti pois. Jos tiedät, että sinulla on syntiä sydämellä, niin laita synti pois. Synti on kuin kivi ja roskapuussa, joka tylsyttää terän. Synti tuhoaa elävän yhteyden Jumalan kanssa ja meidän tulee tehdä parannus ja laittaa pois synti elämästämme. No sitten toinen kohta on se, että henkilökohtainen rukouselämä. Jotta me voitaisiin saada meidän uskonelämästä terävää ja palavaa, niin tämä henkilökohtainen rukouselämä on niin tärkeä asia. Raamattu sanoo psalmien kirjassa luvussa 73 ja 28 seuraavaa minun onneni on olla lähellä Jumalaa. Oikeastaan alkukielen mukaan siinä lukee, Jumalan läheisyys on minulle hyväksi. Voi että rakkaat siskot ja veljet, on hienoa ja mahtavaa olla Jumalan läsnäolossa. Se on parasta, mitä minä tiedän. Raamattu sanoo näin siellä Matteuksen evankelimissa kuudennessa luvussa ja kuudennessa jakeessa. Mutta kun sinä rukoilet, mene kammiosi, sulje ovesi ja rukoile isäsi, joka on salassa. Isäsi, joka salassa näkee, palkitsee sinut. Mene kammioon. Rauhalliseen paikkaan, jossa voit olla kahden herrasi kanssa. Se voi olla se kammio, esimerkiksi luonto, auto, huone tai vaikkapa sauna. Sulje ovi. Sulje häiritsevät tekijät. Kännykkä, tietokone ja TV ynnä muuta. Rukoile isäsi. Muista, meillä on taivaallinen isä. Isä haluaa parasta lapsilleen. Isä haluaa viettää aikaa lapsiensa kanssa. Ja sitten lopuksi, niin kun me ollaan oltu rukouskammiossa, niin isä palkitsee sinut. Ja monesti me saadaan kokea tyytyväisyyttä, rauhaa, iloa ja luottamusta ynnä muuta, kun me ollaan oltu Jumalan läsnäolossa ja Herran neuvottelussa. No hengellinen terämme teroittuu Jumalan läsnäolossa. Herran neuvottelussa saamme myös ohjeita, miten tulee toimia eri asioissa ja tilanteissa. Rukouselämä ja Jumalan sana voitelee meitä. Ja jos pystyt, niin sä voit ottaa myöskin sun henkilökohtaiseen rukouselämään myös paaston mukaan. Ja se on myöskin sellainen ase, mikä teroittaa, teroittaa meidän hengellistä elämäämme. No tänä päivänä niin olisi tosi tärkeää, että meidän armolahjat vois jälleen toimia tehokkaasti. Jos sun elämään on tullut sellaisia hetkiä, että armolahjat ei oikein toimia ja on semmoisia tukoksia tullut sinne armolahjojen toimintaan, niin Raamattu sanoo täällä toinen Timoteuskirje 1 ja 6 näin. Siksi muistutan sinua, että puhaltaisit täyteen liekkiin Jumalan armolahjan, jonka sait silloin, kun minä panin käteni sinun päällesi. On itse asiassa tosi tärkeää, että tulee sellainen mielikuva tässä, että, että meidän tulisi niin kuin puhaltaa täyteen liekkiin Esimerkiksi ajatellaan sellainen tilanne, että on vain hiilosta jäljellä ja me laitetaan puu siihen hiiloksen päälle ja kun me puhalletaan siihen hiilokseen, niin se, se tuli tarttuu siihen puuhun ja se tulee niin kuin eläväksi se tuli ja se alkaa palamaan se tuli ja, ja siitä tulee kunnon roihu. Ja samalla tavalla niin meidän tulisi puhaltaa täyteen liekki meidän elämässä olevat armolahjat, että ne vois palaa kunnolla. Ja monesti siihen pitää nähdä myöskin itse vaivaa, että armolahjat toimii ja on kunnossa. Ja, ja jos terää ei käytetä, se ruostuu. Ja tässä tulee jälleen se Jumalan sana ja rukouselämän tärkeys. Se terävöittää meidän lahjojamme. Ja esä elävän vesien virta alkaa vuotailemaan meidän elämässä. Ja saadaan kokea sitä, että Jumala käyttää meitä myös tällä armolahjojen alueella. No sitten lopuksi mä haluan vielä sanoa jotain siitä, että Jumala haluaa tässä, tässä ajassa, missä me elämme, niin haluaa todellakin täyttää meitä jälleen pyhällä hengellä. Ja pyhä henki on semmoinen öljyn, öljyn, öljy on monesti vertauskuva pyhästä hengessä ja ajatellaan, että öljy voitelee auton moottorin. Öljy voitelee narisevat saranat, öljy voitelee lukot niin, että se toimii jälleen, öljy voitelee moottorisahan terän ynnä muuta. Ja me tarvitaan kipeästi sitä, että me saataisiin täyttyä pyhällä hengellä uudelleen. Ja todellakin Jumala haluaa täyttää meitä pyhällä hengellä ja tulella. Todellakin hän haluaa voidella meidän elämää niin, että me voitaisiin tässä lopun ajassa palaa Jumalan tulta ja, ja olla olla niinku siunauksen välikappaleita. Nyt Jumala on pysäyttänyt meidät monella tavalla. Uskon, että nyt on hyödyllisen kuntoonpanon aika, sillä se on viisautta. Nyt on aika teroittaa ja huoltaa meidän hengelliset terät, että voimme leikata kypsää viljaa teroitetulla sirpeellä Jumalan viljaaittoihin. Ole siunattu Jeesuksen nimessä.